Mä pääsen oikeesti ajat tota. Nyt! Ja oon varovainen, kun ajat tosta hallista ulos, että et hajota oven pieni. Onko se käynnissä? Aika! If you break it, you buy it. Ja mä kuulin, että tää maksaa miljoonan. Mä oon reissulla nähnyt erinäköisiä ja erikokoisia lentokenttiä, mutta tietenkin aina matkustajan näkökulmasta. Tänään mä haluan selvittää, että mitä vaaditaan, että lentoasema pysyy lentokuntoisena. Täällä Helsinki-Vantaan alueella työskentelee yli 20 000 ihmistä erilaisissa tehtävissä. Voisi sanoa, että tää on kuin pieni kaupunki. Pyrsä vastaat Helsinki-Vantaalla kunnossapidosta. Kaupungeissa rattaat pyörii aika paljon kunnossapidon tietenkin ansiosta. Onko tämä sama tilanne lentoasemilla? Kyllä lentoasemilla on ihan sama tilanne. Lähdetäänkö katsomaan tarkemmin, mitä se tarkoittaa? No, ehdottomasti, ja mä oon hyvissä käsissä, kun sä näytät, mitä täällä tapahtuu. Mä oon tullut Finavialle 2011. Mä oon aloittanut urani täällä Finavialla matkatavarakuljetin järjestelmien ylläpitotehtävissä ja matkatavaralogistiikan kehitystehtävissä. Ja siellä vierähti tuommoinen 6-6,5 vuotta, jonka jälkeen kouluttauduin sitten Finavia tukee hyvin koulutusmahdollisuuksia. Kävin opiskelemassa vähän ylemmän tutkinnon, jonka jälkeen sitten toimin hetken aikaa käyttöönottopäällikkönä tuolla meidän projektiorganisaatiossa. Ja sen jälkeen sitten tuossa noin 5 vuotta sitten päädyin tänne kunnossapidoyksikön päälliköksi. Mikä tästä tekee niin ainutlaatuisen työpaikan, kun ollaan lentoasemalla? Minun mielestä se on tietenkin tämä lentoliikenne, se on hyvin uniikkia tälle alueelle. Ja ainakin se minusta on niin kuin hirveän mielenkiintoista ja on pitänyt minut täällä töissä hirveän pitkään. Että mä saan ajaa autolla tuolla lentokoneiden välissä, katsella niitä. Ja kansainvälinen ilmapiiri, aina vaihtuva ilmapiiri. Tämä lentoasema tuntuu, että ei ole ikinä paikallaan tai ei ole ikinä valmis. Se on niin kuin todella hämmentävän suuri, jos ajatellaan, että mä olisin täällä töissä. Niin pystyisinkö mä niin kuin työajalla kokemaan niin kuin legendaarisen Top Gun hetken, että mä voisin ajaa niin kuin moottoripyörällä lentokoneen vieressä. Olisiko sallittua? Ei olisi. Joo, siis jos me laitettaisiin tämä niin kuin 1:1 mittakaavassa Helsingin keskustan päälle, niin tämä on noin Lauttasaaresta Katajanokalle ja Eirasta Pasilaan. No, te pidätte lentoasemaa lentokuntoisena, joka tarkoittaa, että se työtehtävien laajuus on niin kuin ihan älytön. Miten se vaikuttaa teidän arkeen? No joo, meillä on siis monenlaisia osaajia. Meillä on paljon tietenkin ihmisiä töissä ja meillä on monenlaisia tehtäviä. Heille tehdään infrakorjauksia ja asfalttihalkeamakorjauksia. Meillä tarvitaan metsureita, meillä tarvitaan asentajia korjaamaan näitä meidän hienoja työkoneita. Että tehtäviä on todella monenlaisia. Nämä on about suurin lumilinko, mitä koko maasta löytyy varmasti. No just katsoin, että jotenkin oman kotipihan, niin tällä saisi suht näppärästi. Varmasti naapurinkin talon yli. Me ollaan siis aikanaan tehty sellaisia videoita, että kuka pystyy niin kuin bokserit jalassa seisoo pisimpään niin kuin lumilingon edessä. Niin tämä olisi mun mielestä siis, koska toi tulee varmaan aika koolla paineellakin. Se tulee tosi kovalla vauhdilla. Voisin sanoa, että se on jo vähän liian vaarallista jopa teille. Meillä on yli 200 työkonetta meidän listoilla ja oikeastaan tässä korjaamollakin niin vastataan noin 300 ajoneuvon elinkaaripalveluista. Mulla on ihan sellainen pikkupoika fiilis, kun näitä katsoo. Aika siisti työpaikka. Siis mulla on ihan sama fiilis edelleenkin ja parhaimmillaan voi olla 50 työkonetta töissä tämmöisenä kunnon talvipäivänä. Me kutsutaan sitä pyrypäiväksi, sillä ei ole mun kanssa mitään tekemistä, mutta tämmöisenä pyrypäivänä. Mä tiedän, sä oot itse keksinyt tuon maakata pomo, niin tää on mä nimeen tämän pyrypäiväksi. No niin, HP, sä oot tänään päässyt tutustumaan meidän kunnossapidon tehtäviin täällä lentoasemalla ja nyt on sit haasteen vuoro. Nyt meillä on tuolla hytissä ammattilainen ja se kohta kiinnittää auran tuohon työkoneen keulalle. Me otetaan siitä aika ja sitten sen jälkeen sä pääset kokeilemaan ja katsotaan kuinka lähelle sä pääset sitä samaa aikaa. Okei, tää on hienoa, koska sulla on selkeästi luotto, että mä saan edes sen auran tuonne kiinni. Mut mä pääsen oikeasti ajaa tota. Sä pääset ihan oikeasti ajamaan sitä ja oon varovainen, kun ajat tuosta hallista ulos, että et hajota oven pieni. Nyt on pakko sanoa, että kerrankin elämässä tuli hyötyä siitä, että mulla on C-kortti, mä saan siis luvallisesti ajaa tota. Kyllä näin on. No siis mä haluaisin sanoa, että kyllä mä varmaan pärjään. Kyllä mä uskon, että kyllä mä tämän pärjään. Tässä on se klassinen sanota, että miksi mua vähän jännittää on se, että if you break it, you buy it. Okei, aika lähtee nyt! Sitten lähdetään. Oho, ei ollut kato vielä. Nyt!
Ai kun otetaan tuolta, kato, tosta lähtee. Onko se käynnissä? Klassikko! Mullahan on siis jarru päällä. Tää oli ihan ok, pääsi suoraan. Okei, tässä piti tulla aika pitkälle, että me ollaan kokonaan. Noin. On se kunnolla kiinni. Aika! Yes. Miten meni haaste? Siis sehän meni aivan hienosti. Siis se meni ensinnäkin ykkösellä. Mä oon vähän ylpeä itsestäni, pakko myöntää. Kyllä, syytäkin olla. Oh. Mutta mitä haasteeseen tulee, niin mä luulen, että sä et ihan pärjännyt kyllä meidän ammattilaisille vielä. Mut eiks mun aika lähtenyt vasta sitten, kun toi kone liikahti, koska mulla jäi se käsijarru päälle? Ei me voida ruveta haasteen sääntöjä muuttaa kesken haaste. Miten sä näet mun mahdollisuudet toimii Finavialla kunnossapitoyksikössä? Mä oon ihan varma, HB, että jos nää telkkarihommat ei natsaa, niin tehdään sulle työsopimus tänne näin. Itse asiassa mulla on paperit tuolla jo valmiina. No niin, sä oot varma siitä, että miten ne tekee, kato, on niin näin ja on näin ja sitten on näin. Tuleeko vielä? No jotenkin näin. No niin, mut kun papereitten pari. Mä ymmärrän sen taian, mikä täällä on. Ja nyt kun mä oon päässyt tutustumaan eri työtehtäviin niin sun hommissa kuin sit mitä on vähän nähnyt noita muita tehtäviä, niin koko aika tavallaan alkaa enemmän ja enemmän kiehtoa tää koko ympäristö. Kun tämähän on niinku pieni kaupunki. Tää on pieni kaupunki. Täällä on tuhansia ja tuhansia työntekijöitä ja jokunen sata työnantajaa. Hei, kiitos Pyry, kun mä oon päässyt tutustumaan sun työhön ja kiitos, että uskasit antaa mulle aika vastuullisen tehtävän ajaa niinkin isoa konetta. Mulla on itse asiassa tähän päivän päätteeksi niin yksi ainut pieni toive ja kysymys, koska mä huomaan, että sä ajat niin taitavasti myös tätä autoa, niin pystyisikö heittää mut keskustaan? Kiitos HP käynnistä, oli mukava saada sut tänne, mutta mulla on vastatarjous. Miten on, jos mä heitän sut tuohon juna-asemalle? No se sopii itse asiassa. Se on ihan hyvä reilu tarjous. Toisaalta ehkä se sun työtehtäviin ei kuulu toimii mun hovikuskina. Ei kuulu. Hei, kiitos mukavasta päivästä. Kiitos.